Kuka? Joonix. Mä löysin Joonixi. Eks panos tonni, vittu sinä läski nyt, jumalauta. No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu 007 ja nyt me jatketaan tätä Resident Evil Villagea. Ja viimeksi me päädyttiin tänne, missä toi vanha akka nauroi meille. Ja kaikkea kivaa. Ja meidän pitää etsiä semmonen kuin Mother Miranda, joka on kuulemma vienyt meidän vauvan nimeltä Rose. Ja me ollaan täällä ja äsken soi kello ja se vanha nainen sanoi, että they're coming. Mitäs saatanan palvonta täällä on? Chemfluid. No niin, nice. Eks mä voin nyt craftaa meille yhden tämmöisen first aid medin näköjään. Nyt meillä on yksi first aid med, mikä on aika nice. Mä otan kyllä ton puukon varmaan nyt käteen. Haulikossa yksi panos ja mikä tässä lukee? Oh great lichens, the fabled monsters, wolves of old. May they come to eat our flesh, may they come to tear us apart. Nope, me toivotaan, että ne sudet ei tuu niinku syömään meitä. Okei, kai me sitten mennään vaan eteenpäin, että toivotaan, että ei tuu ketään pelottavaa vastaan. Mutta todennäköisesti tulee. View map. Okei, me ollaan täällä. Tässä on mitä me ollaan löydetty. Mitäs täällä? Just need some kind of other thing. Mitä se tarvii? No, mennään sitten vaan tänne ylämäkeen. Mikä tässä? Examine. We offer the goats a warning to protect the village and its people. Any who break them shall feel Mother Miranda's wrath. Okei, Mother Miranda on se, varmaan se vampyrille, eli tää ei kannata suuttaa. Vitun linnut. Mikä tässä on? Tähän tarvii näköjään jotain juttuja, että tän saa auki. The castle. Yes, this leads to the castle. Okei, tää ovi on castle. Mikä vittu on castle? Dimitrescu. Tähän tarvii niitä juttuja. Find a way to open the castle gate. Okei. Siihen tarvii niitä jotain juttuja. Tässä me tänne päästään. Ja lataa juttu. Mä en luota tähän. Maiden Crest. Okei, toivottavasti kukaan ei suuta, että me otettiin se. Se oli vaan lojumassa tässä. Save. Okei, tallennetaan tähän. Nice. Joo. Toivottavasti kukaan ei suuta, että mä otin se Maiden Crest. Musta tuntuu, että se on se yksi juttu, mikä tarvii, että me päästään sinne yhteen linnaan. Lähme tänne. Nope, nää on lukos. Maiden Crest. Nope, can't use... We asked the Maiden Crest nyt tonne. Miten me näitä vittu käytetään? Tää on lähtenyt niin hyvin liikkeelle tää jakso, että... Noni. Eikä... Maiden Crest. Tää kyllä taitaa mennä tohon, näyttäis ainakin. Miksi tälleen? Okei, no toi meni paikoille. Me tarvitaan vielä tuohon joku perkeleen vuohen saatanan pää tai jotain. I don't know. Minne tää vie? Stronghold, graveyard and mill. Okei. We go there. Paitsi päästäänkö meistä tänne? No. It's decorated with a six-winged blong. Okei. Mä nyt ei oikein päästä paljon minnekään. Me tarvitaan se vitu saatanan päät, että me päästään sinne linnaan. Mä kuulen koko ajan, että joku liikkuu tuolta, joten... Varmaan järkevää juosta täällä pitkin poikin. Jesus fucking Christ, mä säikän heti taittua nekin nyt toi... aita. Täällä on reitti, minne me päästään. Ja tossa on linnun pelättimiä, jotka varmaan... pelottaa mua enemmän kuin variksen, mihin se on suunnut. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Gunpowder. Vittu jees, nyt panoks. Eikö mä tarvii vielä toisen gunpowderitun kai? Fuck. Ja jos se tulee, mä otan sitä haulikolla. Tää tulee se laatikko. Ihan chillisti. Ei me tässä mitään. Mennään tänne. Rakettaa laatikko. Ja gunpowderi, nice. Nyt me saadaan panoksia. Paljon me saadaan panoksia. 15, let's go. Ladataan tää pistooli. Missä se kusipää on? Oh fuck.
Ei taitaa olla monta. Et näe mua. Oh fuck. En näe vittu saatana. Ai vittu. Mä en osaa olla sneaky, mä oon liian läski tämmöseen. Lähme tänne. Open. Avaa se. Oh god. Siellä on tyyppö. Minne ne ihmissuudet lähti? Hello? Close the door. Please. Joo, ei ne mua ku vähän puukottanu jo. Ja mulla puuttuu sormia. What are you doing here? Hello? Kiva nähdä. Please älä kuole pian. Koska kaikki elämä antaa... No, mä on teidän puolella. I'm not gonna hurt you. I'm just glad to see normal people at last. Yeah. Älkää kuolko. No. They're all in Louise's house. Missä vitussa se on? She's not answering and the gate is locked. Mä oon paska. He's an outsider. Oh. Kuinka syviä te ootte tappaa näitä tyyppejä? Ei näköjään. One of the monsters cut him. Niin muakin. He's lost a lot of blood. We have to get into Louise's house. Shh. Turpa kiinni, älä huua. Must be a way inside. Stay here. Be quiet. Don't move until I get those gates open. Okei, okay, tietenkin mun pitää avata se portti. Hoidetaan se homma. Älkää huolko, minä peloton ihminen, joka ei pelkää mitään hoitaa homman. Jit. Noniin. Sano, tästä tulee jotain hyödyllistä. Handgun-amma. No niin, hyvä. Meillä on nyt ihan perkeleesti kuteja sitten. Ja tähän tietenkin tarvii some kind of an item. Mä voisin nopeasti säätää tätä senssiä kyllä. Näin. No niin, nyt on vähän nopeampi senssi. Nice. Okei, okay, me pitää mennä tää. Mikä tää on? Gunpowder. Nice. Säästetään nyt gunpowderia. Musta tuntuu, että meillä on tarpeeksi kuteja. Vessa. Vessa auki. Sano, että vessassa on jotain hyödyllistä. Chemfluid. Nice. Eiks me saadaan lisää hiiliä tehtyä? No en mä tiedä, tarviko mun nyt tehdä, koska mä en tiedä, että tehdäänkö me jollain yrtillä tai chemfluidilla jotain muutakin kuin hiiliä. En viti tulla. It's locked from the other side. Tietenkin. Miksei tää olis niin yksinkertaista? Saanko sitä porttia tästä auki? Unlock. Noni. Nyt en sudet ette tuu sisään, vaan ne ihmiset. Come on, it's clear. Noni. Äkkiä! Nyt sudet, pysykää loitolla, mä muuten... mustaksi muutun. No mitä, ei mulla ois kestänyt kauaa! Se, niinku, mä muutaman yritin tai näitä vittu nappanin täällä. He's not used to relying on other people. I'm sorry. Joo, en huomaa, no niin. We'll be safe in here. No niin, boomeri, koeta sen. Joo! Ollaan todella turvassa. Kaikki tulee olemaan todella... Hei, musta tuntuu, että me kuollaan kohta. It doesn't make any sense. Mother Miranda has always protected okay. us. Nobody's answer. Mother Miranda on näköjään muuttunut vittupääksi. Father? Oh no. Älä kuole, älä kuole. We have to get inside. Joo. Mä hoijan. Mä alkaa tsekkaa, mikä tää on. No. Toi taitaa olla se juttu, mikä me tarvitaan, mä veikkaan. Okei. Okay. Papa, venas hetki. Mitäs me päästään sisään? Kop kop. Hello? Anybody home? Järkevää varmaan kopottaa, siellä on varmaan joku. Louisa! Open up, it's me, Elena! Onks toi Louisan talo? Oh god! Stop shouting, you'll draw the monsters! Jep, mut laita se pyssy. Moro. Mä oon Robert. Father, for God's sake, Julian, let us in! No, they'll smell the blood. You'll endanger us all. Oh god. Ne haistaa veren. That's not my problem. Loogista kyllä. These people want to let a dying man into our home. Ei se oo kuolemassa. Se on vaan vähän väsynyt. Go on. Go inside. No niin. Kiva, että täällä on paljon ystävällistä porukkaa. Please päästäkää mut sisään. You're not from this village. Nope, mä olen lomalla. No. I'm Ethan. Julian, go make yourself useful and check the ground. I said go. Joo, mä olen kesälomalla täällä hunttaamassa Pokemonita, ei vaan. Päästäkää mut sisään. So okei, okay, nice. Come inside, Ethan. Ei me paljon kyllä Elinan kanssa puhuttu muuta kuin, että me pitää päästä tänne. Wait here. I'll check on the turvallista ehkä. Toivottavasti kaikki on mennä päin vittua pian.
Toivottavasti mä en jinksenut tätä. Voimmeko tallentaa tänne? Voin. Joo, tallennetaan tuohon päälle. Kiitos. Mä en voi lähteä ulos. Okei, hyvä, koska mä en halua lähteä ulos. They broke again, got more of the livestock. I don't think we'll make it through the winter at this rate. Ernest is still missing too, we can find him anywhere. Mother Miranda abandoned. Okay, Mother Miranda on näköjään auttanut näitä tyyppejä, mutta nyt se on silleen, fuck it. Okei, okay, Ernest on, mikä vittu on Ernest, en tiedä, musta, mitä musta tuntuu, että meidän pitää niinku alkaa perästä, pelastaa Ernestä tai jotain. Nämä on kivan näköisiä maisemakuvia, 6/5, siinä on mylly ja joo, ei ollut mitään muuta tuossa. I'm a fallen angel. Hello. Tuttu näköinen meistä viimeksi, kun mä menin tämmöstä, niin joku hyökkäs seinän läpi. Come inside, the others are waiting. Okei, okay, moro. Mikä pössis? Steppasin baadiin. Outsiders, you're gonna get us all killed. No, mulla on paljon panoksia nytten. Mä oon ihan paskaa lappamaan niitä, mutta moro. Kiitos. Is this all that's left? From your entire village? All that's left? Oh god. There is no one left! Chill, man. A worthless invalid. A stupid, wailing bitch. Oh god, that tyyppi on pirin. You drag a bloody man and an outsider in here like it's nothing? And expect to be all safe? There is no safe! Oh god, kuulen puhuitten rapina. Every sorry bastard out there has been ripped in half. Tomorrow we're all dead. Just like her damn husband. Joo, voisimme vaan... Suck it in, Roxanna! That's enough! Voisimme heittää tää mies tonne ulos niinku bätte vittuun täältä. And drunk or not, you are all welcome and safe in here. Whatever. Can someone please tell me what the hell is going on here? We don't know. One day we were a quiet, devout village and the next... The monsters came and attacked us. Ilmeisesti joo. And they kept coming. Wait, Louisa, where is your husband? Did they? No. No. Ah, musta tuntuu, että sen mies on Ernest. Somewhere. He went to get help. Joo, Ernest ei varmasti tulossa takaisin vittu pyssyjen kanssa ja tapaa kaikki. Let us pray. No niin. For all of us. No silleen Jeesus tullut puoleen yleensä, mutta eiköhän tässä vaikina aikoina. Ah joo. Oh, mä pääsen pitää tyttöjä käsistä. Aika sitten. Hear our voice. Together as one in reverence. We call on thee within the endless dark to deliver us into fate's hands. As the midnight moon rises on black wings, so we make our sacrifice and await the light at the end. Amen. In life and in death, we give you glory, Mother Miranda. Okay, Mother Miranda on näköjään niinku... No, the tea should be ready. Kiva tyyppi. Come help me, Elena, please. That prayer, I've heard it before. There was an old woman near the graveyard. No, se vaikuttaa aika hullulta. In her devotion. Varmasti joo. And I hope it protected her as it shall protect us. What the fuck are you doing? Yeah. Are you okay? Oh god. Ottuuko se ihmissureksi? Voinko mä ampua nyt se? Oh god! Elena, no, stay back! Pysy kaukana! No, let me go! Se muuttuu ihmissureksi. Oh god, kaikki on tulessa. Ja kaikki meni päin helvettiä, mä arvasin. Okei. Okay. Ase käteen. Mene vittuu siitä. Mitä vittua? Onkaan se kuollut? Elena? I said no! Oh god! Ai, kiitos! Oh my god! I'm
so sorry, Father. Yeah, no. Hey, that wasn't your father anymore. Yeah. You did the right thing. Jolly or cool. Oh. Elena. Elena, no. Yeah, there's nothing you can do. Joo, se, se nyt palaa tuolla. This entire place is collapsing. Meidän pitää mennä. Saat, onko se autotalli? Saadaanko me täältä jotain tarpeellisia tavaroita? Save him. He was already gone. Leave me alone. No. I'm getting out of here. Chill, man. Ei voinut mitään. Ehkä jos ne puree sua silleen kunnolla, niin... Tai jotain, niin sä muutut sellaista. Paitsi ei tietenkään minä. Mähän olen immuuni tietenkin. Joo, meidän pitää lähteä vittuun täältä. Toimiiko auto? No ei varmaan. Sitä on pimeiltä. Jotain hyödyllisiä tavaroita, kiitos. Ja siellä se pala. Herb. Kiitos. Täällä miten? Ja. No, ei tässä mitään ihmeellistä. Kuolis kaikki muut paitsi me kaksi vai mitäs vittua nyt? Nice. Onks toi massiivan tehty? Siellä ei ollut mitään. Vähän nälkä varmaan, niin pitäisikö syyä? Näissä kaapeissa ei oo mitään. Truck key! No sä nyt. Joo, tiedä taas. Screwdriver. Ei, toi näyttää siltä, mitä me voidaan käyttää niihin kaivoihin. Toivottavasti se on se. Shotgun ammo, let's go! Laitetaan, monta kutia tässä. No, tässä on 3 kutia nyt. Se käy, se käy. No niin, pääsinkö mä lähteä tällä autolla pois? Mä vähän epäilen. Oh god. Mä ollaan ihan liekeissä. Kiekki. Ai, mun piti mennä tosta ovesta. Sorry, en tiennyt. Älkää ipavata nytten. No niin, start engine, truck key, let's go. Joo, kyllähän tää varmaan lähtee käyntiin, ei mitään huolta. Step back. We can bust out with this. Joo. X gon' give it to you. Ja hanaa. Ah, pakkia. Vai hanaa. Joo, ei nyt ei ole kyllä mikään paras idea. Tää varmaan sortuu tää koko paska. Ja auto on tulessa. Tähän meni helvetin hyvin. Mene! Onks tää tyyppi meidän kyvissä vai mitä vittua? Oh god! Are you all right? Joo, kaikki on fine. Ei ku... Kaikki on monta. Oh no. Ulos autosta. Älä please räjähä. Miksei me liikuta? Kiipee. Ylös! Älä please kuole, Elena. Mistä pelata täällä sitten? Vittu miten pimeetä. Mitäköhän mä säätä tätä pimeetä? Joo. Älä imppaa. Thank you, Ethan. Mä vaan yritän olla kunnolle ihminen, ketä tässä on kuolemaa. I hope your family is safe. Toivotaan. Once we get out of here, maybe you'll get to meet them. Mä tänne. Älä please romaha. Mitä mä just sanoin? Come on, it'll hold. Hyppäkää, hypätkää nopeasti. No niin, nyt please, koko paska, älä romaha. Olkaa varovaisia. The village is still full of monsters. Mulla on haulikossa 3 kutia. There's too many. Hey. Ah, no joo. Hey, don't talk like that. We'll find a safe house to put you in until I can find my daughter. Niin. My hunch is she's in that old castle. No. Yep. That place is full of nothing but blood and death. No, pikkuvikoja. I don't want to be alone while you're... No tuu mun mukaan sitten. Oh god. Elena, no. That's not him. Not anymore. Oh no. Älä please, Elena, droppaa sinne. He said my name. Father! Wait, it's not safe. Oh fuck. Älä tipu nyt. No niin. No niin. Stay there. No niin. Sillisti. Nappaa. Give me your hand. No niin. Elä sano, että se faija vittu syö se. Se faija otti jo muutaman kudin. Elää tipu. Save your daughter. Eikä. Tämä on hyppänyt. Hyppä har... Vittu. Goddammit. En sanois, että se oli tyhmä, mutta... Nei! Kaikki, ketä mä tapaan, niin kuolee.
just too much. Yeah. No niin. Se nyt riippasi. Kaikki ne vitun uudet tyypit kuoli. Loistavaa. Ja nyt mä ollaan taas yksin. No niin. Jit! Mihin me tästä mennään? Joo. Ne nyt on... Vähän enemmän kuin mad. Why the fuck is this happening again? Chill man, älä sitä kättely, jos se on kipeä. Shit! Oho, mikä droppaus. Ei varmaan sattunut polvia yhtä. Pääsemme tästä sisään. Nope, kaikki on paskana. Ihanaa. Nyt on sen tää aamu kai, niin ehkä se nyt on ihan huono juttu. Voisin mä screwdriverilla avata. Näköjään! Onks tää se? Tää on se juttu, mitä me tarvitaan. Let's go! Me päästään sinne linnaan. Open the castle gate. Oh fuck. Kuka ampuu? Stop! Mother Miranda! Kuka? Oh god. Kamera, et lopeta nytten kuvaamista. Onko toi Mother Miranda vai? Who was... What was that? Oh god. Joo. Hyvää aikaa kamera lopetti kuvaamisen, mutta... Ei, mennään vaan chillisti tätä tietä pitkin. Haulikkokäässä siis. Noni. Pääsemme tästä minnekään. Nope, meidän pitää tietenkin mennä tästä yli. Jesus, mä säikän hitto tota parkkouraamista. Ei tässä mitään, menemme nyt tän takaisin avaamaan sen linnan oven ja... onks toi tyyppi? Ah, toi on se mummeli. Mummeli, mulla on lisää haulikonkuteja. Death. Yes, death. Good. Good. Unlimited power. Do it. Mitä hauskaa sä näit? Okei. Okay. Oliko se jotain muuta? No, ei sitten. Katois mä tän talon. Joo, mä tän talon mä ryöstin. Eikö siis katoin, en tehnyt mitään. Vois mä käyttää sitä screwdriveria tässä? Nope, en voi. No vittu. Saatiin sen tänne kaikki osat ja päästään nytte. Mä tiedän, että se on typerä, että mä pidän tätä haulikkoa, mutta kun mä pelottaa, että haulikko jysäyttää niinkin vasta. No niin. Kai se on tossa paikoilla. Let's go! Jee, yeah, päästi eteenpäin. Tonne. Nothing but blood and death. Nothing but... Ei mitään muuta kuin blood and death. Okei. Okay. Mihin tää viedään köysi? Tonne veteen. Mä tiedän, haluaks mä mennä tohon veteen. Perkeleen pimiää ja kriipiä täälläkin. Okei. Nice. Lights locked from the other side. Totta helvetissä. Sain sekon muutaman huminan. Tossa on joku vipu mitä kääntää. Voinko kääntää? No niin. Well, oh god. Kukas vittu sä oot? Pretty tough. Nope. Olen erittäin pehmeä. Oh. You're not local. Even better. Oh god. Mitä vitun voimia sulla? Ai saatana. Mother Miranda's gonna love you. No voi kun kiva. Ai saa, mikä vitun Magneto sä oot. Jaa, plats. Jaa, no sepä oli mukava mies. Olemme vielä hengissä näköjään. Ei jos loogista, jos mä kuolisin nyt. Ja hyvä, että mä söisin donitsi vaikasta. Niin, no suohan pitää mua raahata. Erittäin mukavalta tyypiltä vaikuttaa tämä. The man is of no real use to anyone else. And my daughter is due soon.
entertaining thorns. Oh god. Furthermore, I can show that you trust. Boy, meet their shepherd! My what? Daughters and I are liberty. Hello! Wait, Harley, I wanna see! Oh god. He's awake! Boy, you shut the fuck hello. Up! What? Where? You mean you'll screw around with him in private, and where's the fun in that? Give him to me. And I'll put on a show that everybody can Joo, mä osaan tanssia, no en osaa tanssia, mä voin laulaa vähän sen. ABCD. Gag gag, the man's dick is cut off in the castle, blah blah blah. Kivat bilette. I've heard all your arguments. Some of you were less persuasive than others, but I've made my decision. Heisenberg, the man's fate is in your hands. Oh god. Mother Miranda, I must protest. Ah, Mother Miranda, toi. Is but a child and his devotion to you is questionable. Give the aika moni nainen on mua pidempi muutenkin, et se on aika. Sure shut your damn mouth! And don't be a sore loser! You'll find your food somewhere else. Quiet now, child. Adults are talking. I'm the child. You're the one who's arguing with Miranda's decision. You wouldn't know responsibility if it was welded to that. Oh, keep growing. One day your head might actually fit your ego. Fight, fight, hey, fight. Stop, my lord. Stop, my lord. Stop, oh god. My decision is final. There will be no arguments. Ah, no. Ihmissusia. Remember from whence you came. Thank you. Lycans! And gentlemen, we thank you for winning. And really? Now let the games begin. Oh god, mitä pelejä? Mä en oo valmiina tähän. Ethan Winters. Mitä mun pitää tehdä? Mitä mun tää tanssi? No wait! Oh god. Oh god! Pitäis mun juosta näitä karkuus. Seven, six, oi paska. Five, eppä Harri! Three, two, eppä! One, jeet! Oh god! Mitä mä... Kat tossa! Run for your life! Mitä vittua? Very nice, Ethan! joo. Kat tossa, mut ei kun iso mies! Hello! Oh god. Ai saatana, toi varmaan sattuu. Älä jysäytä mua tuolla isolla asialla. Oh god. Uh-oh. Mitä me tehdään? Whee! Whee! Liukumäki, whee! Okei. Ai saatana. You're still alive? Kiitos. Kiitos, kiitos. Mulla on tapana... että mä tuurilla selviin näistä. Uh-oh. Mihin me mennään? Tänne? Examine. Potkase se nytten paskaks. Mene tänne, tiitiri. Hello. My word. You truly are as strong as they say. Joo, olen helvetin vahva. Ootte nähnyt mun haboja? Break. Oh god. Mitä mä teen? For the beautiful, blood-soaked grand finale. Oh fuck. Oh god. Something like British American ground beef. Mitä kävi? Älkää please alkaa pyöriä uudesta. Mä saatiin mun kädet vapaaks. Mä jäin kattelee tota laatikkoa. Those freaks have Rose? No mä veikkaan, että niillä on Rose. Ja on sitten vähän jotain juttu. Mitä vittu leid vai mitä lei? Ihan on rauhallista. No, eiköhän lähetä. Kiva, että säästi mun aseet. Nyt mä jättää mut rauhaan, kiitos. Paljon piikkejä. I like this. Mennään vaan. Nopeasti. Kukaan ei hyökkää mun kimppuun nyt, kiitos. Ovi. Nice, you unlocked it. Olemme taas täällä. Nyt me voidaan mennä tästä, mitä meidän piti alun perin tehdä. Toivottavasti se Heisenberg ei tule meidän taakse taas. Heisenberg! Breaking Bad, kyllä hyvä ohjelma. Noniin. Vittu,
Voisitteko hankkia paljon valoja tänne, eikä mitään soihtoja, niin näkisitte perkele, jos joku voi kompastua ja satuttaa itseänsä täällä. No niin. Raikasti. Mistä mä tulin? Samaa mieltä. No niin. Me olemme tässä ja me olemme menossa ylemmässä tonne linnan näköjään. Mitä? I've been waiting for you, Miss. Joonix. Tää ni. Mä löysin Joonixi. Otsikko. No niin. Sorry, Joonix. A hero searching for his daughter. Though I must say that castle arouses suspicion. Yeah, and so do you. Joo, mä... I am but a humble merchant. Humble merchant. Okei, okay. Kukaan ei hyökkässy kimppuun. Saisit varmaan hyvän ruokapala niille. The Duke. The Duke. Now to business. Weapons, ammunition, healing salves, anything you desire, I can provide. Nice. Seeking something in particular. Joo, mulla on 1490. Supplies guns. I procured some new items for you, Mr. Winters. Okei, mä saan... tämmösistä niinku, että mä voin myyä sille näitä, en myy supplies, mitä mä voin ostaa. Vittu 10 000, mitä tästä saa? Mitä tää on? Tonnilla saa hiiliä, panoksia, haulikon panoksia. Ehkä haulikon panokset vois olla vörtti ostaa tästä, jos pitää ostaa jotain. Ani, nyt mulla on haulikon panoksia. Have a wonderful adventure. Yks panos maksa 1 000. Ko? Maksatko se oikeasti 1 000? Eks panos 1 000? Vittu sinä läski nyt, jumalauta. Come on, man. Vittu, oikeesti. Mennään sit tsekkaa vielä, mitä täällä on. Toivottavasti tää vittu 1 000 setelin maksava panos on vörtti. Juhuu! Täällä on kaunista. The Castle Dimitrescu. Vai mikä tätä nimiä? Niin vois mä rikkoa näitä. Handgun ammo. Sorry, joka tykkäs tosta vaasista, mutta mä tarvin vähän handgun ammoa. Ja mä pidetän kyllä handgunin mieluummin käässä, koska... en mä tiedä. Pitääköhän mun jysäyttää jotain tällä. Ja vähän massiillisia, melkein... nothing happens. Mä veikkaan, että me tarvitaan powereita, jos täällä on vittu powereita täällä vitun mestossa. Hissi pitää saada toimimaan. Tänne. Et locks from the... joo joo, kaikki on vittu lukossa. No joo. Jaa, haulikon kun tai 3. No vittu, miksi mä tullasin mun massit sit äsken? Okei, 5 on 1. Lipas. Miks mä en pääse tästä? Ei mun pitää mennä. Mun pitää mennä tästä, vittu mä asuke. Juhuu. Joo, ei ainakaan kuulu hyvin mun askelet. Oh god. Joo. Pääsimme... mikä tää on? Examine. Master Angel's Blind Gaze and the only one will be saved. Okei. Okay. Miksi tässä on ötököitä? Hello! Mä etin, mistä te... hello, naikkaset. Käyttäks täällä usein? Kaunis sää täällä tänään. Ai saatana. Miksi sä kaadoit? Mut oli erittäin ilkeästi tehty. Oh god! Ai vittu mun jalka! Man blood. Hehehe, joo tietenkin. Oh god! Minne te viette mua? Mulla on oikeuksia! En mä tiedä mitä ne on, mutta mulla varmaan on niitä. Oh fuck. Kiva, että tässä pelissä pääsee liukuttelemaan. Whee! Hello. Ajatteliko te raiskaa, mutta jotain. Mother, I bring you fresh prey. You are so kind to me, daughters. Uh-oh. Now, let's take a look at him. Tää on kyllä niin tyylikästä. Well, Ethan Winters. Mistä te tiedätte mun nimeä? You escaped my little brother's idiot games, did you? Joo. Let's see how special you are. Yes, Mother. Yes, Mother. Oh god. Kiva, että saan naisilta huomioon, mutta tää ei oo sitä huomioon, mitä mä halusin. Ai, saatana!
Yeah. No, milläs maistuu? Starting to go a little stale. Then oh, let's fuck. Devour his man flesh quickly, mother. But I am the one who captured him. No, oh, no, fuck. Älkää syökö mua. Mä oon laiha, musta ei paljon syötävää. Syökää se laski siellä ulkona. There will be enough for everyone. Budema. Okei. Okay. Oh god, laitatteko te mut ylös roikkuun noin? Oh fuck. Sulla on hyvät keuhkot, en ainakaan tuijita. Se on vaikea tuijittaa silmiin nainen. Erittäin tyylikäs nainen. Te vaan jätätte mut roikkumaan tänne. God damn. Ew. Mä vihaan ötököitä. Jaa. Mä jätin sit tähän. Kiva. Ja meidän pitäis muka paeta täältä. Joo. Okei, mutta mä jätän tän jakson tähän näin. Toivottavasti piditte. Meidän pitää ensi kerralla sitten tästä roikkumasta lähteä pois ennen kuin noi naiset syö mut. Jos piditte videosta, niin muistakaa jättää tykkää. Jos tilatkaa kanavassa, haluatte nähdä lisää. Mä oon Kossu 007. Moro. Loppuräjähys.